Ampuu ikkunasta. Joo. Osuma. Vittu. Rukkasin liian ääriksi. Ja se ikkunan koska. Onko? Selvä. Mulla on viikit. Joo. Tuohon tuli naatti. Mä otan tosta osumaan. Vaan tätä kaa yks. Mitä? Vaan tätä kaa yks. Portaan en takaisin. Joo. Keltainen, eteenpäin vaan. Eteenpäin vaan. Keltään nyt poikulla. Yläkerta selväksi ensin ja sit mennään portakoon. Okei. Pidäänkö sä ennen portaan? Mä voin pitää porta. Granaatti. Yks pois. Koppe. Osuma. Ai vittu. Tuuri laukaas just ennen kuin tuli reite yks. Joo. Yläkerta selvä vai? Kyllä. Sitten on puolustavaa. Yläkerta selvä. Joo. Keltainen. Joo, keltainen. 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 Okei.
Tää vaihtaa aika tyhjää. Lippu keltainen! Mikä joku kattomaan sitä keskiportakkoakin. Keltainen. Keltainen. Joo, ei pysty pitää tästä. Meillä ei ole ketään tässä alempatossa. Meillä ei ole ketään muuta tässä alempatossa. Mä käyn katsoa, mitä tuon muualla tapahtuu. Ammuit ensin, jatkova. Joo. Siellä on. Granaatti! Ei tippunut. Täällä oli tyhjä, mutta mä jäin selkää. Joo. Oli kuin viisi. Granaatti! No, se on yli 2 metrin päässä meikäläisestä. Granaatti! No tosta mä otan osumaan, se tuli tohon mun eteen. Me saatiin liput kanssa pari. Okei. Okay. Tippusko? Lähti pois vai? Okei. Okay.
Okay. Täällä tyhjä. Grilli tyhjä. Keltainen. Lippu me... Meil vaan, niin sit se on siin. Lippu keltainen! Peli ohi!